kelkkahommat näin sen kun jatkuu vaan, eli toi vissatku KTM on ihan hauska, mutta vaatii aika paljon opettelua, mutta sitten tällainen kelkka taas nyt kun on lunta taas tullut tosi hyvin viime yönä, niin tämähän on ihan paras, tottakai. Eli kokeillaan saattaa vaan käyntiin nyt alkuun. Noin, tuolta. Katsotaan, ettei oo kaasujumissa, ei oo. Puolitankkiin, siinä on nämä polttoainettakin. Mä en tiedä, miksi tässä on tämmönen vanhanmallinen niinku mittarit, miksei se oo tuo näytössä, mutta toisaalta toimi ihan toike. Ja nyt täältä vaan kaikki nää lumet pois, nää pöllyjä on muuten naamalle ja kameraa vasta. Nyt pitäis lähteä etsimään semmosia niinku jotain ojia tai muita, missä olisi kunnolla lunta, niin vois käydä vähän siinä leikkimässä. Lunta saisi tulla kyllä nyt oikein kunnolla. Lunta tulvillaan on raikas talvisää. Mutta lunta täällä ei ole kyllä nimekskään vielä mettässä. Kattokaa kun ihanaa tää on nyt, kun sitä lunta tulee tuolta taivalta. Olisiko tää mökkitiellä vähän se? Täällä on ihan kivasti mun mielestä lunta jo. Oho. On niin vähän lunta, että pystyy kuitenkin pakittelemaan, eikä tarvitse pelätä ties jumia. Tuolla olisi ojassa vähän lunta, mutta en tiedä, onko siellä sitä tarpeeksi. Halusin tulla ojaan kokeilemaan, että mitenköhän tää menee täällä. Ja no en mä oo ajellut muuta kuin reittiä kelkalla, niin mistä mä en tiedä miten tuo maastos kuuluu mennä, niin mieluummin hankkeutuu täällä Oinomailla jumiin, et sit joskus jos sattuu jäämään jossain muualla reitin varrella tai muualla, niin tietää vähän mitä tehdä. Lunto vaan nyt oikein kunnolla tonne pelloillekin, niin pääsee sinne sitten harjoittelemaan sitä kanttailua, että eihän täällä koskaan nyt ihan kauheasti lunta on, mutta parempi tääkin määrä kuin ei mitään. Ja nyt kun mä kuvailen vasta tammikuunista nää 4. päivä, niin onhan tässä vielä kuulkaas paljon aikaa tänä talvena tulis lunta, monta kuukautta. Maaliskuussa voi olla aivan unelmakeli täällä menolla, jos nyt on jo näin paljon lunta.